Joo. Eiku huomenta. Tiistä aamu mennä, eiku huomenta. Täällä on niin paljon lunta, että... Lunta on niin paljon, niin mun pitää välillä väliaika. Siipos tehdä tuonne tielle. Vähän aika pohjois pitää tehdä. Ei muuten auto liiku tuossa. En halua sammua kuin vuosi sitten. Vuosi sitten semmonen tuli, että... Ei pysy mihinkään, ei pysy tapelassa. Piti naapuri kaveri sakkeen. Nyt en sitä ruppe tekemään ennen. Panna lämpimmän. Laita, en pitäisi se mitään muuta. En tiedä, että tähän yhtään miten ei ole. Näitä linkovideoita on jo. Mutta vuotunut tuolta. Linkovideoita alkaa olla, mutta tämmönen on keli täällä. Itä-Suomessa on tämmönen keli. Tätä 500 senttiä lunta lattialle. Joo, nyt siinä lämpivää siinä. Meillä on nyt vesulelle. Kerkipä tuossa sen aikaa lämmetä. Että nyt tapella sitten. Ihan mukava keli. Iltaa sattaa. Ja huomenna lisää vielä. No. Vitussa. Kaan tullu on puoli päivää tullu, niin mistä me puhistan tämän. Joo, no niin. Näin tunnelmi. Kehvili on jäljet jo hävinnyt. Jäljet on hävinnyt tuossa äsken. Pari tuntia on mennyt aikaa tässä. Niin. Pannaan tämä käynti lämpimmän. Lämpimmän käynti. Mennäkään sen verran, että ei kehtu kylmältä. Ajaamaan kun... Kylmänä ei oo hyvä ajo sen. Ei oo hyvä ajo kylmänä. Mitä rumeen? 20 senttiä on lumea. On lunta, on. Vähän lämmätetty on mennyt, otan tästä. No veronmaksajat, eipä se muuten hankkeeseen. Ei muuten Suomi elää. Ei Suomi elää muuten. Kenfilmin rukkani on tuossa eessä ja mitään linnäkyy. Veronmaksajat pehät töihin muuten. Jos ei tuossa... Tietä. Mua pursikin kun luu jännäkin.
lähden tästä nyt hättämään. Tämmöstä. Joo. Mitäs tämä mättelen vähän ja lähden sitten syömään. Joo, katsotte. Lunta on tiedä. Hyvä, ei. Massa tulee savuun noin. Verkki savuun. Päät on pohjassa. Ei oo posti ajanut vielä. Ei oo posti, ei oo ajanut. Ei. Ei tänään mennä ajaa. Ei. Perkätti kun työnnyttää tuu. Miten paljon lunta on tiellä? No niin. Jatketta. Jäätty tuon lakeen tuolla. Tuo on kyllä muuttuu vähän. Yli ahtuu tuo. Mikä sinä ampuu tuossa yli tuo. Tämä. Onko se ropan tuolta vaan? Tää on heikko ja ylös. Joo.
Sieltä piha on vajetty nyt jo. Niin kuin näkyy. Pian tulos näkyy. Piha on vajetty tuonne jo. Tieltäkin. Joo. Kehville mikä. Pakko ottaa pois tuota emuet. Saattaa ottaa mä ilempoa uudestaan vielä. Tähän täpäisi mihinkään. Tällöin se jatkuu ilta. Kello on 12. Katsotaan. Kello on 12. No niin. Kiitoksia. Tämmöstä. Vähän laitan tuohon tuota lumihommittu. Vähän laitan. En paljon. No niin. Palatta. Moi moi.